No niin, no niin, oikein hyvää perjantaita kaikille. Ja tästä on se viikonloppu. Lähtee käyntiin. Ja joo, mä kattelin taas vähän tuosta maailmalta uutisia. Eli Nick Cayman 59 on menehtynyt. Ja Nick Caymani, mä en, Jonnet ei muista, että varmaan Leviksestä. Levis mainoksesta tuttu mies. Aikojen takaa ja sitten jotain musiikkihommia vissiin ollut Madonnan kanssa ja muuta, niin mutta toi Levis Farkut, niin se on se mistä Nick Cayman muistetaan. Elikkä se on hyvin valitettavaa taas tämäkin, ja nehän oli kova sana, kenellä oli Leviksen Farkut, niin se oli niin kuin olisi ajanut Mersulla. Jos housut olisi ollut Mersut, niin sitten tavallaan ne olikin, Mersuthan ne oli jalassa, kun oli Leviksen. 501 ja 50 ja semmoset. Joo, ja ne oli mun mielestä valkoiset Levikset oli makeimmat. Ne oli siisteimmät siihen aikaan. Tiedän enää nykyaikaa, vissiin se on vaan kun on jotain normiparkkua, niin se on ihan jees tai revittyjä, mutta silloin oli. Silloin ei ollut niitä revittyjä, mutta oli muuten levenevää lahjetta alaspäin ja muuta. Että. Mutta tämmönen uutinen maailmalta, että ikävähän se on, mutta legenda, hän on legenda. Aika moni muukin tässä on nyt tänä vuonna itse asiassa aika paljon tullut taas sille, että on uutisoitu noita poismenoja. Että. Mutta niinhän se on, kukaanhan ei tänne jää. Toiset lähtee aikaisemmin ja toiset myöhemmin, mutta piti nyt sen takia ottaa tää, koska mä tiedän, että Jonnet ei varmasti tiedä tai muista. Että en tiedä, kuinka moni Jonnesta on Leviksiä käyttänyt. Käyttääkö kukaan Leviksiä, mutta mulla ne oli 80-luvulla kova sana. Levikset piti olla. Se oli vähän semmoista aikaa se. Ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille vaan, ja nämä vähän vesisateita näyttää olevan. Tuossa, että vettä vähän tihutti tuossa ulkona, että ei ole kyllä mikään hyvä ulkoilusää, ja nämä on niitä petollisia kelejä. Että ei vaan saa sitä kurkkukipuja, flunssaa ja muuta, niin. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille vaan, ja kiitos. Kiitos tilaajille sieltä. Te, ketkä olette tilanneet, niin kiitos teille. Ja ketkä katselette videota, niin kiitos teille. Tässä voisi melkein sanoa, että niin, voisi sanoa melkein, että kohta on se 2000 video tehty ja syksyllä tulee tosissaan 4 vuotta täyteen. 4 vuotta täyteen tätä touhua 19.10. Silloin juhlitaan taas kanavan 4-vuotissynttäreitä ja katsotaan. Eikä se 2000 video on tullut täyteen, 500 video vuodessa, mutta nyt toi on toi 500 video vuodessa ehkä, niin jos ei tilaajamäärät kasva tuosta merkittävästi, niin voi olla, että videoiden määräkin tippuu. Kyllähän mä tämän kanavan pidän joka tapauksessa, ja täältä mä seurailen muita tubettajia ja muuta hommaa. Että kyllähän mä tämän kanavan pidän, mutta se voi olla, että videomäärät kyllä sitten vähän tippuu. Että. Mutta ne, ketkä jaksaa katsella, niin hyvä, ja ketkä jaksaa tilata ja muuta, niin hyvä. Kaikki kiitos teille. Ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.